Mulla on tässä olo vähän niin kuin nuorena, kun pelasin jalkapalloa, niin Pukukopisen ottelu oli semmoinen niin kuin jännittynyt fiilis, mutta toisaalta oli hyvä fiilis, kun tiesi, että kohta pääsi tekemään jotain, mistä tykkää ja mitä ehkä vähän osaakin. Ja aina oli kuitenkin se mahdollisuus, että tulee kaikennäköisiä yllätyksiä vastaan. Vastustajoukko olikin parempi, mitä oli ajatellut tai niin päin pois. Ja mulla on nyt tässä meidän ennen lähetystä vähän samanlainen olo. Mites teillä, herrat, mikä on fiilis? No katsotaan, tuleeko tästä hyvä vai tuleeko tästä paras jakso. Sitä ei tiedä. Niin, tässä on jännittävän näköiset hatut, TK-hattu ja markkinointilippis. Kyllä, meillä on siis tuonne keltainen lippalakki ja sitten tommonen, mikäs Timo, sä esittelit ton hattutyypin, mikäs se oli? Kyllä, tuo näyttää ihan tämmöiseltä Irvinin lierihatulta, joka sopii varmaan tämmöisille tutkijatyypeille, jotka on vähän rennompia. Joo. Toisaalta tämä markkinointilippiskin nyt heijastelee aika rentoa otetta markkinointiin. Lääkekehityksen logikirjat Laine, Lappalainen ja Veromaa on InFlames-lippulaivan työelämäprofessorien Timo Veromaan, Timo Lappalaisen ja Juha Laineen ääniradio. Turun yliopiston ja Åbo Akademin InFlames-lippulaiva kuuluu Suomen Akatemian lippulaivaohjelmaan. No niin, tällä kertaa meillä on siis vähän erilainen konsepti mitä aikaisemmin. Eikö niin, että me mentiin tuossa aiemmissa jaksoissa lupaamaan, että sitten seuraavissa jaksoissa luotamme enemmän improvisaation voimaan ja näin me tullaan tänään tekemään. Ja meillä on tänään siis teemana lääkealan vaikeat tai hankalat kysymykset. Ja ne on kysymyksiä, joita aika ajoin joka paikassa esitetään ja me ollaan niitä kerätty, mutta meillä on myös jaksossa 2 yllätyskysymystä. Palataan niihin hetken päästä. Ja ajatus on todellakin se, että käsitellään aihetta niin, että vedetään hatusta kysymys. Ja todellakin tiedoksi kaikille kuulijoille, niin tämä toteutetaan sillä lailla, että meillä on tässä pöydällä 2 hattua. Siellä on molemmissa noin 15 kysymystä. Ja me sieltä aina nostamme tämän kysymyksen esiin ja sitten lapun nostaja saa sitä ehkä ensin pohdiskella ja muut tulee sitten mukaan. Ja meillä on täällä tosiaan 2 hattua. Toisessa on enemmän tämmöisiä niin kuin lääkkeen elinkaaren varhaisvaiheeseen liittyviä kysymyksiä ja toisessa on sitten enemmän siihen niin kuin elinkaaren loppupäähän liittyviä kysymyksiä. Mutta hei, hyvät herrat, nyt meidän pitäisi niin kuin jollakin lailla ratkaista se, että kuka on se rohkea ja nostaa ensimmäisen lapun. Täällä nousi jo heti käsi. Kyllä nyt se on niin kuin T&K-kysymys tästä. Niin Irvin hattu ja jännittävää rapinaa. Niin. Pystytäänkö Suomessa kehittämään uusia lääkkeitä? No, tähän on kyllä todettava, että kyllä pystytään, että meillähän on maailmalla markkinoilla 22 tai 23 Suomessa kehitettyä lääkettä ja hämmentävällä tavalla niistä 21 on eri tavoin laskettuna jollakin tavalla lähtöisin Turusta. Ja siihen on tietenkin historialliset syynsä, mutta minun mielestäni vastaus tähän on yksiselitteisesti kyllä pystytään. Joo, samaa mieltä. Ehdottomasti. Niin sulla on, Timo, varmaan ihan käytännön kokemustakin siitä, että kyllä tämä onnistuu. On, kyllä. Sitten kun aletaan puhua markkinoiden vyöryttämistä, sitten on varmaan vähän niin kuin erityyppisiä pohdintoja, mutta ehdottomasti. Kyllä. Joo, ja tätä teemahan me vähän muistaakseni sivuttiin siinä meidän ensimmäisessä jaksossakin. Tämähän lähti rotevasti käyntiin, että olisiko sitten tästä keltaisesta hatusta heti seuraava? No, jospa minä nostan sieltä, otetaan tuolta keskeltä, katsotaan. Näin. No niin. Tämä onkin aika tämmöinen yksityiskohtiin menevä kysymys. Miksi lääkeyritykset tekevät yksihaaraisia tutkimuksia ja hakevat myyntilupaa jo faasi 2 tutkimuksen perusteella? Tämä onkin hyvä kysymys. Ehkä täytyy ensin tarkentaa, että mitä tämä yksihaarainen tarkoittaa, jos kaikille kuulijoille se ei ole tuttu. Eli se tarkoittaa sellaista tutkimusasetelmaa, jossa ei siis ole vertailuryhmää ollenkaan mukana.
joka tietenkin siinä mielessä on sitten hankala asetelma, että sitten jos pitää tehdä tämmöisiä niin kuin vaikka suhteellisen tehoon liittyviä niin kuin päätelmiä, niin se on tietenkin hankalampaa tilanteessa, jossa ei ole vertailuasetelmaa. No, miksi lääkeyritykset tämmöiseen tutkimusasetelmaan monesti päätyy? Oma ymmärrykseni on se, että ei varmaan niin kuin näitä päätöksiä tehdä tyhjiössä, vaan tutkimusasetelmista ja siitä tutkimuskokonaisuudesta kuitenkin neuvotellaan niin kuin lääkeyrityksen ja myyntilupaviranomaisen välillä. Että mun käsittääkseni ikään kuin yhteisymmärryksessä voidaan sitten myyntilupaa lähteä hakemaan tämmöisen niin kuin faasi 2 tutkimuksen perusteella. Mutta eikö yksihaarainen tutkimus on aika harvinainen kuitenkin, että se on aikalainen poikkeus, koska yleensä meillä on joku vertailuryhmä ja yleensä kai se perustelu on se, että jos on joku harvinainen sairaus, niitä on niin vähän niitä potilaita, että ei löydy tämmöistä riittävästi tehdä tämmöisiä vertailututkimuksia. Joo, siis noin se varmaan, että siinä on tämmöiset niin kuin käytännölliset syyt, se on ihan totta, ja jossain niin kuin syöpälääkkeessäkin tilanne voi olla se, tai jos on sanotaan sairaus, johon ei sitten ole aiemmin lääkehoitoa. Tässä onneksi niin kuin ehkä tulee mieleen se, että mitä niin kuin oma ammattikuntahan voi tarjota tähän sitten avuksi sitä, että muodostetaan se vertailuhaara jonkinlaisen tämmöisen ulkoisen kontrollihaaran perusteella, ja näitä käytetään. Onko sulla, Timo, kokemuksia tämmöisestä ulkoisten kontrollihaarojen niin kuin pohtimisesta? Se on just silloin, kun on näitä sen tyyppisiä sairauksia, joissa yksinkertaisesti potilaspopulaation kerääminen on niin vaikeaa tai jopa epäeettistä jossain kohdin, niin siinä tulee. Mutta se on haastavaa ja se pitää todella sopia viranomaisten kanssa etukäteen. Hei Timo, mä huomasin, että sä rupesit rapistelemaan. Kummasta hatusta sä otit? Mä otin tästä myöhäisemmän jälkeen elinkaaren vaiheessa. Miksi samanlaista näyttöä voidaan tulkita kovin eri tavoin? No, tämä on kyllä aika hyvä kysymys. Tähän varmaan tarvitaan jo vähän niin kuin lisäavustusta kollegoilta, mutta sehän riippuu aika pitkälle siitä, että jos nyt puhutaan tämmöistä tutkimusasetelmasta, jos se tutkimusasetelma luo semmoisen mahdollisuuden, mutta aika usein niissä kyllä on aika selkeä päätemuuttuja, joka joko saavutetaan tai ei saavuteta. Sitten sen jälkeen siellä on paljon näitä sivumuuttujia, jotka voivat joko vahvistaa sitä päätemuuttujaa, ja joissain tapauksissa päätemuuttuja ei ole saavutettu, mutta näitä sivumuuttujia saavutetaan paljon, niin silloin saadaan lisätietoa, että vähän että se saattaa olla, että se toimii paremmin johonkin toiseen potilasryhmään, tai esimerkiksi toisella annostelufrekvenssillä tai annoksella saada sitten esimerkiksi tehoa lisää. Mutta että saataisiin ihan päinvastaista päättelyä, niin mä luulen, että sitä mä en ihan ehkä kyllä osta. Mä en tiedä, onko herroilla tässä. Joo, en mäkään näe, että se olisi niin kuin kovin helppoa tehdä päinvastaisia päätelmiä, mutta silloin, jos käytetään tämmöisiä niin sanottuja surrogaattimuuttujia, että ei ole suoraa kliinistä näyttöä, että taudin tila mitattavasti paranee, vaan käytetään jotain biomarkkerianalyysiä ja muuta, niin silloin voidaan tietenkin sitten miettiä, että onko se riittävä näyttö, että tässä jossain biomarkkerissa saadaan muutos, jos kuitenkaan potilaan tilassa ei nähtävästi tapahdu niin kuin suurtakaan paranemista tai kohenemista. Niin silloin varmaan se on tämmöinen veteen piirretty viiva. Ja sitten tietysti voi sanoa näinpä, että jotkut viranomaiset voivat arvioida hyötysuhdetta eri lailla. Että se on aina mahdollista. Niin, ja esimerkiksi Japanihan tästä niin kuin hauska esimerkki, koska siellä mennään aina turvallisuus mahdollisimman paljon edellä, että siellä ei helposti pääse markkinoille, jos on vähäisintäkään epäilystä, että tässä on haittoja mahdollisesti enemmän kuin hyötyjä. Ja mulla tulee itsellä mieleen, että tietyllä lailla tämä kysymys näyttäytyy myös niiden niin kuin kovien päätetapahtumamuuttujen suhteen. Että tavallaan, jos vaikka tutkimus kertoo, että nyt saadaan 2 kuukautta lisää kokonaiselossaoloaikaa, niin miten sitä niin kuin arvotetaan ja painotetaan, niin siinä on varmaan viranomaisten, varsinkin sitten siinä niin kuin hintapäätöksiä tekevien viranomaisten välillä ero, että joidenkin mielestä se on niin kuin enempi on aina parempi,
ja jonkun näkökulman mukaan, että pitäisi olla vaikkapa 3 kuukautta lisää elinaikaa, jotta se olisi niin kuin jollakin lailla kliinisesti niin kuin merkittävää. Näitä varmaan on. Joo. Yes. Jaha, Timo, sä menet tuohon Irvinhatulle jälleen. Täällä rapistellaan. No niin, eikö joku julkinen toimija voisi kehittää ja valmistaa lääkkeitä, jospa ne olisivat siten halvempia? Niin, mä aloittaisin sillä, että kyllähän meidän tässä niin kuin naapurimaassamme itäisessä tätä Neuvostoliiton aikana yritettiin, mutta lopputulemat oli aika vaatimattomia ja varmaan se niin kuin pohjaa siihen, että kyllä lääkkeiden kehittäminen vaatii paljon osaamista ja riskirahoitusta se vaatii, koska se on huikea riski, koska me ymmärrämme ihmisen biologiaa niin huonosti. Niin mä en usko, että julkinen toimija pystyisi kehittämään lääkkeitä halvemmalla ja parempia. Mitäs kollegat? No se on varmaan just kysymys siitä, että mikä on julkisen vallan tehtävä, että onko se niin kuin luoda infrastruktuuria maahan, millä pystytään esimerkiksi kehittämään lääkkeitä, koska pitää muistaa, niin kuin hyvin sanoit, niin kuin joku viisas sanoi, että no risk, no reward, high risk, still no reward, mikä on hyvin korkea todennäköisyys aina lääkekehityksen alkuvaiheessa, että en kyllä itse soisi sitä, että meidän vähiä verorahoja, euroja laitettaisiin tämän tyyppiseen toimintaan. Tämä vaatii niin kuin erityyppisen logiikan, mikä on silloin, kun käytetään veronmaksajien rahoja. Ja mä mietin itse sitä siitä, että mistä niin kuin julkinen toimija tietäisi niin kuin veikata oikeaa hevosta, koska resursseja tuskin niin kuin riittää niin kuin hajautettavaksi moneen eri projektiin. Et jos tarvitaan 200 miljoonaa rahaa ja todennäköisyys saada jotakin hyvää ja tuottoa aikaiseksi 10 vuoden kuluttua 5%, niin kuka tällaiseen niin kuin uskaltaa lähteä tai kenen veronmaksajan mielestä julkisen sektorin kannattaisi tällaiseen projektiin laittaa varoja, niin en tiedä. Niin, kai se just niin kuin Timo tuossa sanoi, että ei OECD-maissa tätä ole muuta kuin just tietysti sitä kautta, että julkinen valta tukee erilaisten tukirahoitusmuotojen kautta, mutta että se lähtisi suoraan itse tekemään, niin enpä tiedä yhtään esimerkkiä. Juu, ei näin. Ei. Mennäänkö eteenpäin? Joo. Mennään eteenpäin. Mä otan edelleen tästä keltaisesta hatusta, koska keltaista. Nyt tuolta otetaan tuolta ihan pohjalta. Ei saa kurkistella. Ei missään nimessä. Ja tosiaan siis, näähän on meille ihan, me ollaan toki kerätty näitä kysymyksiä, ja toki meillä on näitä yllätyskysymyksiä, mutta siinä mielessä nämä nyt tulee hatusta vedettynä aivan yllätyksenä. Okei, nyt on vähän erityyppinen kysymys. Ovatko lääkkeiden hinnat ja saatavuus epäoikeudenmukaisia ja kestämättömiä kehittyvien maiden näkökulmasta? Tämä onkin voisiko sanoa iso ja vaikea kysymys. Useinhan niin kuin argumentti tuohon on se, että kehittyville maille on tarjolla erityyppisiä niin kuin yhteistyömuotoja tai ohjelmia, joilla pyritään esimerkiksi rokotteita saamaan myös kehittyviin maihin sellaisella hinnalla tai järjestelyllä, että siihen on mahdollisuus. Onko teillä tähän näkökulmia? No, tämä on varmaan just yksi, että lähes suurimmalla osalla isoista lääkeyhtiöistä niin on erityyppisiä malleja, millä sitten saadaan alemmalla hinnoilla niitä. Sitten on tietysti näitä rahoitusmalleja, josta nyt viime aikoina otsikoissakin ollut USAID on tietysti ollut merkittävä maailmanlaajuinen rahoittaja. Mutta sitten pitää tietysti muistaa myöskin se, että kehittyvissä maissa se, että se lääkekuljetus saadaan siihen lentokentälle maahan, niin se on vasta se ensimmäinen hyvin pieni askel. Yleensä se huomattavasti suurempi kynnys on se, että miten se saadaan jaeltua siellä maan sisällä potilaalle, jotka sitä tarvitsevat. Se on niin kuin se paljon isompi asia. Ja sehän liittyy tämmöiseen niin kuin yleisen terveydenhuollon kehittämiseen, että ongelma on hyvin vaikea. Jostain sitä tietysti pitää lähteä ratkaisemaan, mutta ja sitten tietysti pitää muistaa, että usein näissä maissa myöskin sillä on erityyppisiä sairauksia, jotka on prevalentteja, jotka meillä osittain on jo hoidossa, tai niihin löytyy patenteista vapaita olevia lääkkeitä joka tapauksessa.
Niin tämä on just hyvä pointti. Ja toinen tulokulma tähän on sitten se, että tällä hetkellä Yhdysvallat on 50% maailman lääkemarkkinoista, mutta ja sanotaan sitten Afrikka, jossa on populaatiota 5 kertaa enemmän, on ehkä niin kuin 5% maailman lääkemarkkinoista. Niin se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että amerikkalaiset söisivät puolet maailman lääkkeistä, vaan näitä geneerisiä versioita on hyvinkin tarjolla kehittyvissä maissa. Ja muun muassa niin kuin HIV-hoito. Mä viime viikolla juuri opin Intiassa, että esimerkiksi Etelä-Afrikassa niin fertiili-ikäisistä naisista 45% on HIV-infektoituneita, mutta heistä kuitenkin, vaikka ovat pääsääntöisesti äärimmäisen köyhiä, niin heistä 85% on kuitenkin estolääkityksellä. Eli kuitenkin näitä uusimpia estolääkkeitä on sinne saatu kustannustehokkaasti järjestymään näiden Timo kuvaamien järjestelyjen kautta. Varmaan järjestelmä ei ole täydellinen, mutta ei varmaan voi ajatella niinkään, että ei sitten kehitetä mitään. Okei, mennäänkö eteenpäin? Mä otan vaihtelun vuoksi täältä Irvin hatusta. Hei, otetaan tämän kysymyksen jälkeen sitten ensimmäinen yleisökysymys. No niin. Loistavaa. Katsotaan. No niin, nyt päästiin oikein niin kuin juureen, eli kantasolujen käyttö tutkimuksessa, hyvä vai paha? No huhhuh. No sen voisi ainakin sanoa, että lääketutkimuksessa sehän on joka päivästä nykyisin. eli niistä kasvatetaan eri soluryhmiä, ja se on ihan joka päivästä, että katsotaan eri lääkeaineiden esimerkiksi reagointia sydänlihaskudoksessa, se kasvatetaan. Tämä on ihan joka päivästä. No sitten tietysti voi kysyä, että mistä nämä on alun perin saatu, nämä kantasolut. Se on niin kuin ehkä tämmöinen, mitä sitten voi niin kuin pohtia eri puolilta erilaisilla ryhmittymillä, saattaa olla tähän erilaisia näkökulmia. Mutta tämä on ihan niin kuin normaalia nykyisin lääketieteessä. Ei siinä ole mitään. Se on ihan business as usual ja sitä käytetään hyvin paljon ja yleisesti. Ja olisi niin kuin ehkä vaikea nykyaikaista lääketutkimusta enää tehdäkään tehokkaasti. Silloin jottaisiin menee huomattavasti pidemmälle sitten mahdollisesti jopa eläintutkimuksiin ennen kuin sitten suurin osa voitaisiin screenata pois. Tämä on ihan business as usual. Niin kyllä mä näen ihan samalla lailla, että niin kuin soluviljelyt ylipäätään ja kantasolut erityisesti on ihan keskeinen työväline tässä vaiheessa. Tietenkin tässä on nyt erityisesti joissakin maissa niin kuin hyvinkin paljon tuotu esiin tämmöisiä, sanoisinko niin kuin uskonnollisia näkökulmia, jotka liittyy sitten siihen, että eri perspektiiveistä ajatellaan, että mistä ja milloin elämä alkaa ja sanoisinko, että biologisesta näkökulmasta sitten kun puhutaan soluista ja soluviljelmistä, niin sitä nyt on ehkä vaikea niin kuin, ainakaan minun perspektiivistä niin kuin nähdä tämmöisenä vielä elävänä elämänä, mutta varmaan jossain vaiheessa se raja menee sitten, kun meillä on esimerkiksi näitä kantasoluviljelmiä, jotka sitten lähtee muodostamaan sydäntä, joka sykkii ja niin edelleen, ja neuroneita, tämmöisiä hermosoluja, jotka sitten niitä kun on riittävästi, niin missä vaiheessa ne rupeavat sitten ajattelemaan, niin sitten mennään jo ihan toiseen sfääriin. Ja nyt olisi aika sitten ensimmäisen kysymyksen. Ja tosiaan meillä on tässä jaksossa 2 kysyjävierasta, ja heiltä on pyydetty kysymys etukäteen, mutta todellakin me emme ole nähneet kysymyksiä etukäteen, eli me tutustumme kysymykseen tässä nyt aivan livenä. Ja ensimmäisen kysymyksen meille esittää Alzheimer-tutkija ja apulaisprofessori Eino Solje Itä-Suomen yliopistosta. Kuunnellaanpa seuraavaksi Einon kysymys. Eino Solje täällä Kuopiosta, hei. Kysymykseni koskee lääkkeiden arviointia hermoston rappeumataudeissa. Tavallisimmat hermoston rappeumasairaudet, kuten muistisairaudet ja amyotrofinen lateraaliskleroosi, ovat kuolemaan johtavia kroonisia tauteja. Eteneminen voi ensioireista menehtymiseen kestää kuitenkin yli 10 vuotta.
uusien lääkkeiden arvioinnissa Euroopan lääkevirastossa on korostettu kliinistä näyttöä. Joillakin muilla alueilla biomarkkeriprofiilin korjautumista normaaliksi on pidetty riittävänä, jotta lääke on voitu hyväksyä markkinoille. Onko realistista edellyttää hitaasti etenevissä neurodegeneratiivisissa sairauksissa kliinisesti merkittävää näyttöä, ja voiko lääketeollisuudelta tätä peilaten edellyttää esimerkiksi 6 vuotta kestäviä kliinisiä kokeita, ja johtavatko nämä vaatimukset toisaalta siihen, että neurologisten rappeummatautien hoitoon ei ole taloudellisesti enää järkevää kehittää lääkkeitä? Kiitos. No niin, olipa hyvä kysymys Eino Solielta. Timo Veromaa, Timo Lappalainen, haluatteko aloittaa? Mitä teille tulee mieleen? No, mulle tulee mieleen semmoinen, että Yhdysvalloissa paikallinen lääkevalvontaviranomainen FDA on tyypillisesti ollut auliimpi hyväksymään tämmöisiä tieteellisiä argumentteja myös niin kuin lääkkeiden hyväksynnässä, olematta aina niin dogmaattinen, että täytyy olla myös se kova kliininen näyttö. Euroopassa ollaan vähän enemmän tämän niin kuin sääntelypohjaisen lähestymistavan kannalla, ja siinä mielessä tämä on niin kuin ihan hyvä pointti, että kyllä jos on solidia pitävää tieteellistä näyttöä, että tämmöinen voisi toimia, eikä ole syytä olettaa, että se olisi erityisen vaarallista, niin kyllä näitä sitten tämmöisiä uusia lähestymistapoja tautien hoitoon pitäisi hanakammin käyttää. Ja jos potilailta kysytään, niin tyypillisesti näiden sairauksien asiantuntijat, eli potilaat ovat sitä mieltä, että he ovat kyllä valmiita ottamaan pientä riskiäkin, koska jos muita hoitoja ei ole. Joo, varmaan se, niin se haaste tässä on juuri se, että tähän biomarkkerien kliinisen päätetapahtuman väliin siihen pitää saada niin vahva se korrelaatio ensin, niin silloinhan kaikki ovat tyytyväisiä. Ja tämä on varmaan se, niin se perushaaste tässä kysymyksessä. Mutta kyllähän näitä pitkäkestoisia tutkimuksia on tälläkin hetkellä, on joissain valmisteissa joudutaan vaatimaan. Toisaalta sitten taas nykyisin, kun on jo mahdollista saada tämmöisiä ehdollisia myyntilupia, että jos on hyvä tieteellinen pohja, niin kyllä se mahdollista on ja sitten sitä jatketaan vaan sitä tutkimusta. Ja tämä toisaalta tuo myös esiin sen, että meidän tämä lääkekehityksen paradigma alkaa yhdellä tavalla olla kyllä tiensä päässä, että jos yhden uuden lääkkeen kehittäminen, epäonnistumiset mukaan lukien, niin kun maksaa 3 miljardia euroa, niin kyllä siinä jossain vaaditaan niin kuin vähän sääntelynkin purkamista ja paradigman muutosta. Ja mä ehdottaisin tähän vielä varmaan yhtenä työkaluna sitten tällaiset niin kuin myyntiluvan jälkeisen niin kuin lisänäytön kerääminen. Siihen meillä on ihan vakiintuneet lähestymistavat ja menetelmät käytössä, niin ehkä se auttaa. Mutta kiitos Eino, tämä oli erittäin hyvä kysymys. Hei, jatketaanko hattu? Kenenköhän vuoroon nostaa hatusta? Oliko se musta? Eikö se ollut Johan? Mun vuoro. Mä menen tänne keltaiseen hattuun. No niin, nyt ehkä kysymys, joka menee tähän niin kuin mun omaan niin kuin tehtävän kuvaan aika pitkälti. Pitäisikö ja voidaanko lääkkeelle laskea oikeudenmukainen ja kohtuullinen hinta jonkin läpinäkyvän matemaattisen laskenta-algoritmin mukaan? Tämä nyt oli kyllä tilauskysymys. Kuulostaako siltä? Siis tämähän, joskushan tavallaan sitähän keskustelua niin kuin käydään, että millä tavalla lääkkeet pitää hinnoitella ja voidaanko ne hinnoitella vain tuotantokustannusten perusteella. Ja tähän keskusteluun, niin kuin, mitä olen itse havainnut, on joskus se, että tavallaan olisi jonkinlainen matemaattinen tapa, jolla me voidaan laskea niin kuin semmoinen niin kuin oikea hinta lääkkeelle. Mutta tässä oikeastaan mun tulee heti mieleen se meidän, oliko se ensimmäinen kysymys, että miten niin kuin näyttöä voidaan tulkita eri tavalla, niin mun mielestä tähän oikeastaan varmaan sisältyy se samantyyppinen ongelma, että vaikka olisi joku matemaattinen laskenta-algoritmi, niin ne algoritmin niin kuin parametrit ja niiden painokertoin kuitenkin edellyttää monenlaisia niin kuin arvovalintoja, joten mä suhtaudun tähän epäileväisesti. Eli vastaus on ei. Vastaus oli ei. No niin, sanotaan juuri näin, että osaatte tiivistää paremmin. No niin, se oli sitten siinä. Mennään eteenpäin. Timo Lappalainen. Mä otan kanssa tästä. Zooming on. Tästä markkinointilippiksestä.
mihin tarvitaan luottamuksellisia hintasopimuksia ja riskinjakomalleja. Eikö avoimessa demokratiassa kaiken tiedon pitäisi olla täysin läpinäkyvää ja siten lääkkeiden hinnat täysin julkisia? Tässä kysyjä ilmeisesti niin kuin pohdiskelee nimenomaan näitä joitain joko sairaalakauppaan liittyviä tai sitten jos jostain ensimmäistä kertaa hintaan, niin siinä saattaa olla sitten se lopullinen sopimus saadaan tehdä sitten maksajan kanssa vähän eri maissa, minkä tyyppinen se maksaja onkaan, niin se on yleensä liikesalaisuus sitten. Ja se käytännössä tehdään usein sille, että sulla on niin kuin listahinta ja sitten sulla on se todellinen hinta, mitä se maksaja maksaa, joka on alennettu hinta. Ja se liittyy aika pitkälle tähän, mitä Juha tuossa aikaisemmin sanoi, että tämä viranomainen tekee vertailua eri maiden välillä ja lääkeyrityksen tietysti intressissä on pitää se julkinen listahinta kohtuullisen samana, jotta se olisi sitten vertailukelpoinen, koska jokainen maa pyrkii käyttämään sitä hinta-arbitraasia, eli haluamaan sen halvimman hinnan. Ja siinä saattaa olla erilaisia syitä sitten, miksi joku maa saattaa saada vähän halvemman hinnan kuin joku toinen, mutta on myös keisejä, jossa sitten lääkeyhtiö yksinkertaisesti ei anna alennusta. Ja sitten sitä ei tule siihen korvauksen piiriin, että ei tämäkään ole poissuljettu. Ja tämähän on niin kuin mun mielestä tämä on niin kuin hyvä kysymys ja tämmöisessä Suomen kaltaisessa niin kuin demokratiassa tämä on niin kuin perusteltu esittää tämä kysymys mun mielestä, koska tätä keskustelua käydään tietenkin niin kuin muillakin toimialoilla, että paljonko pitää olla niin kuin läpinäkyvyyttä ja lähtökohta tietenkin nykyään on se, että kaikki olisi läpinäkyvää, ellei jopa suorastaan avoimen datan kautta niin kuin internetissä saatavilla. Niin, ja varsinkin silloin, jos veronmaksaja maksaa siitä suurimman osan, niin silloin tietenkin sitä läpinäkyvyyttä voi olettaa. Tietenkin tässä niin kuin Suomessahan tämä maksajan osuus on suurempi kuin missään muussa Euroopan maassa, eli potilaan maksama osuus on Suomessa keskimäärin paljon suurempi kuin muualla käyttäjän näkökulmasta, mutta silti valtio maksaa siitä suurimman osan. Ja tässä varmaan täytyy käydä sellaista, tässä on täytyy punnita eri asioita vastakkain. Ja mä en edusta ehkä itse sitä koulukuntaa, joka punnitsee tämmöistä järjestelmän hyötyjä korkeammiksi kuin niitä ikään kuin haittoja, mitä siihen läpinäkyvyyden menettämiseen liittyy. Mutta tämä on hyvä kysymys kyllä. Tämä on ihan validi pohdinta. No niin. Saanko mä sitä keltaista lippistä, niin mä koitan onnea. Sieltä. Otetaan hei Timo Veromaa tämän jälkeen sitten toinen yllätys. Sehän vaan sopii. No niin, täällä on, jos lääkeyrityksissä onnistutaan vähentämään tutkimus- ja tuotekehityskustannuksia, lyhennettyä aikaa ja kasvatettua näiden hankkeiden onnistumistodennäköisyyttä, niin tarkoittaako se alhaisempia hintoja uusille lääkkeille? No lyhyt vastaus on varmaan, että joo, koska jos pystytään lyhentämään kehitysaikaa, se tarkoittaa sitä, että rahaa palaa vähemmän, niin luulisin, että se suoraan tulee heijastumaan myös niin kuin lääkkeiden hintoihin, jos saadaan niitä kehitettyä lyhyemmässä ajassa, eli vähemmällä rahalla. No niin, otetaan seuraavaksi toinen yllätyskysymys, ja se tulee täältä Turun suunnalta. Sen esittää meille Heikki Lukkarinen, joka toimii ylilääkärinä ja tulosaluejohtajana täällä TYKSissä. No, Heikki Lukkarinen täältä TYKSistä. Haluaisin kysyä semmoista asiaa paneelilta, että olen pohtinut varsinkin harvinaislääkkeiden kohdalla sitä, että tuotto-odotukset on osittain ainakin mallinnettu tavallisten lääkkeiden puolelta, ja silloin kun käyttäjämäärä on pieni, niin yksikkökustannus lääkkeelle pitää olla suuri, jotta se kokonaistuotto-odotus pysyy samana. Mutta tälle jotenkin itselle tulee loogisesti se mieleen, että katteet myös on suuret, koska tuotantokustannukset saattaa olla kokonaisvolyymisesti pienemmät. Ja oikeastaan siitä, kun nyt on haaste se, että maksuhalukkuus kaikissa maissa on pienentynyt ja suunta on siihen päin, että ruvetaan rajaamaan palveluvalikoimasta pois näitä lääkkeitä, niin onko matemaattisesti mahdollista, että sitä hintatasoa saataisiin merkittävästi ja puhutaan niin kuin tyyliin 50-80% pienemmäksi nykyisestä listohinnoista näistä harvinaislääkkeistä ja silti se olla kannattavaa toimintaa.
näin kun ei maallikkona tunne sitä kustannusrakennetta ja näin, niin tätä on pohtinut, koska sillä voisi sitten saada lääkkeitä markkinoille tulevaisuudessa ja jotenkin tuntuu, että nykysysteemi ei välttämättä kanna enää tämmöisessä talouskurimuksessa, mitä me Euroopassa esimerkiksi edetään tällä hetkellä. Ehkä tämmöinen vaikeasti muotoiltava kysymys, mutta tosiaan tuotto-odotus, voidaanko nähdä, että mitä sille tulee tapahtumaan tulevaisuudessa? Tuleeko se laskemaan? Kiitos. No niin, olipas pitkä kysymys, jossa on aika niin kuin monia ulottuvuuksia. Timo Lappalainen, haluaisitko aloittaa, mistä lähtisit perkaamaan niin kuin tätä vastausta? No joo, ehkä siitä, että tämä tuotantokustannusten merkitys sitten tässä kokonaiskustannusrakenteessa, sillä on merkitystä, mutta kyllä se selkeästi suurin niin kuin tulee tästä, mistä ollaan jo puhuttu, on tähän kehitykseen liittyvästä riskistä, joka ei ole sit harvinaissairauksien kohdalla. Se on hieman alempi. Siihen saadaan tiettyjä helpotuksia Euroopassa viranomaismaksuihin ja jotenkin tämmöisiin, mutta lopullisesti niin se on niin kuin suuruusluokkana puhutaan kuitenkin samantyyppisestä ja riskit on samanlaiset. Eli tämä tekee tästä yhtälöstä niin kuin hyvin hankalan ja on samaa mieltä, että nämä per potilas vuosikustannukset on todella niin kuin korkeita harvinaissairauksissa. Usein toki silloin puhutaan myöskin semmoisista sairauksista, joilla on elämää säilyttävä merkitys. Joo, samaa mieltä, että silloin kun potilaskohtainen vuosikustannus ylittää sanotaan 300 000 euroa vuodessa, niin se on kyllä paljon, taikka joissakin geeniterapioissa niin kuin miljoonan euron hinta, niin eihän niitä kukaan omasta pussista pysty maksamaan. Mutta tämä liittyy tähän meidän tämänhetkiseen paradigmaan, että lääkkeen kehittäminen, kehität sitten suurelle populaatiolle taikka pienelle populaatiolle, niin se kustannus vaikuttaa olevan aika lailla sama. Ja samaa mieltä siitä, että tämän varsinaiset tuotantokustannukset yleensä ei ole se ratkaiseva, vaan se, että joku ylipäätään ottaa sen riskin ja lähtee kehittämään tämmöisiin vaikeisiin sairauksiin lääkkeitä, niin jollakin tavalla täytyy näkyä siinä hinnassa. Muuten tälle sektorille ei tule investointeja, vaan ne investoinnit menee vaikkapa kännykkäpelien kehittämiseen. Ja onko mä ihan itse asiassa väärässä, että itse asiassa katsotaan tiettyjä niin kuin tämmöisiä bioteknologiayrityksiä, jotka on kehittäneet tai keskittyneet nimenomaan tämän tyyppisiin lääkkeisiin, niin monet niistä on niin kuin yllättäen tällä hetkellä vaikeuksissa. Ja mulla on tullut vähän niin kuin sellainen tuntuma niin kuin viime aikoina, että tämän tyyppiset lääkkeet ei nyt välttämättä olekaan niin kuin isojen lääkeyritysten kannalta kovinkaan houkuttelevia tuotteita, vaan pikemminkin suuntaus on siihen niin kuin semmoisten niin kuin isojen potilasryhmien sairauksien hoitamiseen. Niin, se varmaan liittyy siihen, että nämä hinnoittelu- ja maksajakysymykset on kovasti pinnalla, että yhteiskunnan ja yhteiskuntien maksukyky alkaa olla tapissa, että mitä mikäkin voi maksaa, niin tämä on niin kuin semmoinen ensimmäinen, mihin sitten puututaan. Niin ja sitten tietysti perinteisesti houkuttelevuushan isoille lääkeyrityksille tuli siitä, että löydettäisiin jonkin hyvin, hyvin kapeaan indikaation potilasalueeseen lääke, jolle saataisiin korkea hinta, jota pystyttäisiin sitten laajentamaan ja pitämään sitä korkeampaa hintaa. Eihän kuin toki sitä alkuperäistä, että se laskee, mutta se laskee korkeammasta kantaluvusta. Mutta tämä ei ole mikään helppo yhtälö, eikä tähän on hyvä vastaus. Pitää muistaa myöskin, että yleensä nämä sairaudet, joita ovat harvinaissairaudet, ne ovat hyvin vaikeita tutkia, ne ovat kliinisesti vaikeita, niihin ei ole, ne on yleensä, ne on vaikeita sairauksia, niihin ei ole helppoa ratkaisua yleensä. Ja varmasti niin kuin yhtenä niin kuin ratkaisuna tähän on tämä, mistä juuri puhuttiin, tämmöiset niin kuin luottamukselliset sopimukset ja erityyppiset niin kuin lisänäytön kerääminen ja sen linkittäminen siihen niin kuin hinnoitteluun, niin se saattaa niin kuin osaltaan tätä ongelmaa hieman auttaa. Mutta erinomainen kysymys ja kiitoksia Heikille siitä. Jatketaan vielä eteenpäin. Ehditään ehkä ottaa yksi kierros vielä. Ja
Mä otan vielä täältä keltaisesta. Täällä on niin paljon lappuja täällä keltaisessa hatussa, että katsotaan, mitä täältä tulee. No niin. Pääsevätkö uudet lääkkeet Suomessa markkinoille liian helposti vai liian hitaasti? No niin, jostain syystä kysymys on sellainen, joka on niin kuin itselleni, voisiko sanoa, lempiaiheita. No niin. Ja olen ehkä itsekin tästä kirjoitellut viime aikoina. Siis lyhyt vastaus on se, että ei ainakaan liian helposti ja näyttää siltä, että hidastuvassa määrin. Tämä on se mun niin kuin lyhyt vastaus tähän kysymykseen. Pidempi vastaus voi seurata myöhemmin, mutta nyt Timo Veromaa, Timo Lappalainen, mä annan teille myös puheenvuoron. No Kaimar, se on niin, että varmaan ne markkinoille pääsee jokseenkin samassa ajassa, mutta että se ongelma on se, että meillä tämä hintalautakuntajärjestelmä niin saattaa istua uuden lääkkeen päällä vuosikausia ennen kuin sille annetaan hinta, jolloin se ei pääse käyttöön. Näin se tietysti on. Joka maassahan tietysti Euroopassa on näitä samantyyppisiä, että ei me varmaan olla kärkikastis, mutta ei me ihan niin kuin pohjassakaan olla, että varmaan siellä suurin piirtein keskellä olla. Toki potilaiden kannalta se olisi hyvä, että päästäisiin aina sitten mahdollisimman aikaisin sinne, mutta siinä on sitten muunkinlaisia näkökulmia. Joo, ja se käytännön ongelmahan meillä on se, että kun meillä on meillä on monikanavainen maksujärjestelmä ja meillä on monia eri viranomaisia, jotka tekee lääkkeisiin liittyviä arviointeja, ja ne arviointikanavat toimii niin kuin eri logiikalla, ne perustuu eri lainsäädäntöön tai menettelyihin, josta myös seuraa sitten se, että sieltä tulee ulos erityyppisiä päätöksiä ja eri logiikkoihin perustuen. Ja tässä on tämmöinen, mä itse nimittänyt sitä, että meillä on tämmöinen niin kuin irtikytkentä tässä meidän niin kuin HTA-järjestelmässä sekä vertikaalisesti että horisontaalisesti, ja se pitäisi jollakin lailla niin kuin ratkaista. Okei, jos mä otan vielä Irvin hatusta. Irvin hattu. Onko Eurooppa Yhdysvaltoihin nähden vapaa matkustaja uusien innovaatioiden kehittämisessä ja käyttöönotossa? No, tietysti voi sanoa näin, että money follows brains, tai toisinpäin, mitä sitten halukaan sanoa sitä. Ja kyllähän lääkekehitys on migroitunut Euroopasta USAhan, sekä itärannikolle että länsirannikolle. Se on ihan fakta. Ja siellä on erityyppisistä syistä, niin siellä on rahoitusta saatavilla, siellä on erilaisia rahoitusjärjestelmiä, ja nytkin otsikoissa on ollut NIH, joka on yksi maailman suurimpia rahoittajia, niin se on iso rahoittaja siellä. Mutta toki sitten myöskin, eihän siitä pääse mihinkään, uusien lääkkeiden saaminen markkinoille ja niiden hinnoittelun nopeus vaikuttavat myöskin siihen, missä tutkimusta tehdään. Mutta kyllä tällä hetkellä USA:n attraktio sekä akateemisen tutkimuksen että lääketeollisuuden osalta on erittäin suuri, ja Eurooppa on pahasti jäänyt jälkeen tässä. Sitten tullaan varmaan kysymään seuraavan 10 vuoden jälkeen, että pystyykö joku, esimerkiksi Kiina, ottamaan sitä kiinni. Vielä ei ole siitä ihan semmoista näyttöä ainakaan kliinisessä vaiheessa, mutta tällä hetkellä Yhdysvallat niin kuin jyrää tässä tutkimusvaiheessa. Ja sitten tässä komppaan Kaimaa, joka sitten sanoi, että USA:n merkitys sitten koko lääkkeiden käytön rahallisesta volyymista on erittäin suuri, eli uusien lääkkeiden osuudesta USA on yli puolet ihan selkeästi, taitaa olla 2/3 uusista lansseroista, joka johtuu tietysti osittain tästä hinnoittelusta, siellä on korkeampi hinnoittelu, joka sitten taas johtuu erilaista, se ei ole pelkästään se hinta, vaan siellä on myöskin tämä riskit on ihan erityyppisiä toimia USA-markkinoilla, siellä on pakko saada korkeampi hinta, koska se toiminnan riski ja kalleus on siellä ihan eri luokassa sitten, mitä muualla maailmassa, mutta näin myös. Mun mielestä tämä oli tyhjentävä vastaus, ei mitään lisättävää. Ei oikeastaan mullakaan, koska tämä oli myös, niin kuin, voisiko sanoa, ajankohtainen kysymys. Tähän on, voisiko tähän olisi hyvä lopettaa. Me ollaan ehditty käymään valtava joukko mun mielestä näitä niin kuin alamme vaikeita ja hankalia kysymyksiä, ja varmaan oltaisiin voitu tätä keskustelua jatkaa vielä vaikka koko päivä, eikö niin? Mä luulen, että kysymyksiä hatuissa näyttää vielä olevan, ja näitä olisi voinut vielä syvällisemminkin penkoa, mutta mun mielestä me päästiin kivasti näitä käsittelemään. Kiitoksia kaikille. Ja
Tässäpä se oli lääkekehityksen logikirjat. Voisiko se olla live-jakso? Kiitos kuuntelijoille. Kiitoksia. Kiitoksia. Palaamme asiaan.